Nyt on löydetty reitin alku. Siinäkin oli melkoinen hommansa. Eka skootterin löytää perillä. Mä ajattelin, että se on... No Google Mapsista kun katsoin, niin se oli vartin reitti. Kyllä se melkein tunti meni, kun löytyi mihin skootterin niin saa parkkiin. Se on kun on kymmeniä sellaisia pikkuteitä ja sitten ei ole ikinä oikein sata varmaa, että onko se just tää, mikä lähtee sen Mapsin mukaan. Ja välillä tulee sitten silleen, että Mapsi näyttää sellaista reittiä ja sä ajat sitä ja se on sellainen pien kinttupolku tuo pusikoitten sijassa. Sitten käy miettiä, että voiko tää varmasti olla niinku Google Mapsi, mutta startti löydettiin. On jo täältä lähdöltäkin aika hienot maisemat. Et voi olla aika rankka toi kiipeäminen, saa nähdä. Tässä vaeltaisi tällainen reilu 10 astetta on just sopiva lämpötila, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä muuten on aika niinku kylmät paikat. Et illalla kun tuolla skootterilla ajelee, niin näpit on ihan jäässä ja kämpilläkin me ei ole kevyt toppatakki päällä, kun ei ne seinät ihan hirveästi eristä. Ja täällä on niinku nyt ihan viimeiset viikot, kun on sellaiset kelit, että ei vielä vedä pakkasen puolelle. Täälläkin talvi tulee ja 4 kuukautta kuulema kestää. Itse asiassa noille korkeimmille huipuille, niin niille sato kuulemma tuo lumi muutama päivä sitten. Et kyllä se nyt oli ihan viimeiset hetket meikäläiselle tullut myös olla vilukissa. Et nälkää ja väsymiä pystyn aika kivasti sietämään ilman hirveitä kiukkuja, mutta huomaan, että kylmä on sellainen mun niin kuin kryptoniitti. Tuossa lentelee ihan saakelin iso kotka. Ai ai. Tuolla on muuten koko. On komeen näköinen. Ei se nyt kameras varmaan oikein näytä miltään, mutta se leijailee tossa niinku. Mitäköhän toi ois? 50 metrin korkeudessa minusta. En tiedä tosiaan miten kuvas näkyy noin liitelevät kotkat, mutta livenä ne oli aivan uskomaton näky. En ole todellakaan ikinä nähnyt noin niin kuin läheltä. Kotkas on merikotkia nähnyt, mutta ne on ollut silleen, että ne on ollut varmaan niin kuin useamman 100 metrin päässä silleen, että näkyy pien pistävää ja silloinkin se on oikein sellainen majesteettinen näky. Nyt oli kyllä tosi siisti. On nähnyt niitä valkopuolgorilloja ja korppikotkia. Lämmittää tälleen tällaisen eläinmiehen sydäntä. Nähdään aina uusia eläimiä livenä näin reissuilla. Se on vähän sama fiilis kuin pienen keräs Pokemon-kortteja ja sai jonkun oikein hyvän. Vähän samanlainen fiilis. Kyllä ne kovemmat osuu täällä vuorillakin. Siinä on vähän koulumatka kaupunkiin kun lähtee. Kaukaa, tarvittavan kaukaa, katsoo kuin lähempää. Levy and the leavings. Sen ties. Tuli kotikaupunki Kotka mieleen ja miten sit aina dissataan, niin mun on kyllä sanottava Kotka ja kotkalaisten puolustukseksi, että siinä on Suomen paras kaupunki ollut kasvaa ainakin. Ja miksei elääkin. Siellä on sopivassa suhteessa luontoa ja rauhaa ja sitten kaupunkia kuitenkin. Mielessäni menen niihin vanhoihin
kesäpäivän muistoihin, kun parhaiten kaverien kanssa on rällätty pitkin kyliä ja kaikenlaista leikkiä ja seikkailua keksitty. Vetää tunteisiin. Jotenkin täältä maailman toiselta puolelta on kiva katella sinne Suomen niin kuin elämää ja elettyä elämää. Jotenkin täältä kaukaa niin kuin näkee paljon tarkemmin tai pystyy kivasti tarkkailla sit meininkiä siellä Suomen päädyssä. Ja kyllä se koti-ikävä iskee aina jossain vaiheessa reissuun. Ei sille minkään voi, ja itse asiassa mä dikkaan siitä tunteesta. Siinä on jotain tosi mukavaa, kun on koti-ikävä ja tietää, että siellä se koti odottaa. Veti ihan tunteisiin. Sain eilen suru-uutisia Suomesta ja sitten noi kotkat vielä tohon ja luonto ylipäätänsä. Luonnon keskellä kun tulee, niin tunteet tulee aina paremmin pintaan, kun ei ole sitten tietysti muuta hälyä. Ei ole kännykkää, nettiä tai leikkaria, mihin saisi vähän niinku paettua niitä tunteitaan. Niin ne tulee sitten täällä vähän niinku väkisinkin käsiteltäväksi. Ja sehän on ainoastaan hyvä asia, koska jos sä pakennat niitä tunteet leikkapeliin, niin kyllä ne tunteet siellä edelleen on ja edelleen sinua niin kuin vaikuttaa ja ohjaa. Niin se on hyvä päästä katsoa silmästä silmään niin kuin itteensä ja vapauttaa kaiken negatiivisen energian ehkä mitä siellä on sisällä ollut. Tai surun tunteet tai mitä ikinä viha on ollutkaan. On aina helpompi sitten eteenpäin kävellä. Tykkään tehdä itekseni sellaisia luontoreissuja. Viikonkin Lapin reissu, minne lähtee yksinään. Siellä saa aika hyvin tehtyä sellaista sisäistyötä. Ja aina palaa niin kuin voimakkaampaan ja energisempään takaisin. Aina on vaan parempi fiilis. Mut kyllähän se on vähän sellaista niinku välipelottavaa ja ahdistavaa, kun on niitä, mitä tunteet kaikille nyt onkaan sisällä, epävarmuuksia ja masennusta, surua, mitä ikinä tällaista, mitä me yleensä arvioidaan tai luokitellaan huonoiksi tunteiksi, niin onhan ne ikävä kohtaa, silloin ne tulee pintaan, silloin joutuu tuntee sen surun ja vihan tai ahdistuksen, mikä ikinä onkaan just. Mutta jälkeenpäin on aina tulee sellainen fiilis, että elämä on ihanaa. Yes. Huippu saavutettu. Maisemat on aivan uskomattomat. Ja luojan kiitos, ei ole pilviä tiellä. Loppupätkä oli viimeinen puoli tuntia aika rankka. Se oli jyrkkää nousu ja melkein joutui heittää polveen leukaa sellaisella jyrkkyydellä, mutta kyllä palkitsee. Kannatti kyllä herää aikaisin. Se nimittäin huomaa, että nyt tuohon alkaa nimittäin pikkuhiljaa tulee noit pilviä ympärille. Et se on varmaan pari tuntia, niin se alkaa olla aika sumeena toi näky. Nyt muutaman tunnin otan ihan iisisti ja nautiskelen vaan tässä. Ottaisinko vaikka pienet päikkeretkin? On kivaa.
on kyllä mahtava meininki. Balalaika soi ja täällä vaan ruokaa kokataan. Melkein 3 kilometriset. Siinä vähän rajaaminen noitten ruokakamojen kanssa tänne. Hintaa en kysynyt, mutta kyllä varmaan jonkun verran kalliimpaa on. Tänne leiriin laskeutui tollainen laskuvarjo liite. Niitä on näkynyt pitkin päivää tuolla vuoristolla ja taivaalla ylipäätänsä. Toisen vasta hurjaa hommaa olisikin. En tiedä, uskaltaisinko vaikka saisi kunnon mahdollisuuden. Ehkä jos oikeasti hyvä maahis tulisi, niin uskaltaisin. Kylmiä uskaltaisin. En tiedä vaan, miten ne niinku tuolla ihan noitten korkeitten vuorten huipuilla vetää. Että onks ne jotain niinku moottoroitui? Vai millä ne tulee, kun ei tee mitään helikoptereita tai lentokoneet kuitenkaan näe. Aurinko meni pilveen, niin siitä tuli hyvä merkki meikäläiselle, että nyt lähdetään alaspäin. Kyllä me useamman tunnin tossa kerkesin jo hengaileekin, että lepuutin selkääni ja lueskelin kirjaa ja sen kuvaa kattelin kivoja maisemia. Täällä olisi ollut mahdollisuus jäädä telttaa yöksi. Se hetken minua houkutteli. Mä ajattelin, että no auringon lasku ja auringon nousuhan olisi maailman luokkaa, mutta täällä on nyt jo vähän kun menee aurinkopilveen, niin päivälläkin sen verran kylmää, että voi vaan kuvitella, että kuinka kylmä se yöllä sitten olisi teltassa. No siinä muutama on telttaa. Telttaa makuupussia. Vähän epäilen, että olisiko oikeesti lämpöiset makuupussit. Ja muutenkin, mitä mä sit makuupussissa teltas hytisisin, että jos ei ulkoon pysty kunnon rentoutumaan ja oleen, se jää nyt tekemättä. Ken vielä saman nousulla kattoo tästä toisen huipun, mistä näkee sitten niinku kaupunkimaisemaa enemmän. Sitten lähdenkin alaspäin. Nyt aletaan olemaan vaellusreitin päässä. Vedin ees takaisin koko reitin, kun mulla on tosiaan se skootteri siinä alkupisteessä. Olisi voinut vetää toista kautta takaisin, mutta menee näin paljon helpommin. Ei tarvitse mitään taksihommia tai mitään. Olo on aika vetelä. Tää on aika fyysinen päivä ollut. En tiedä, onkohan mun naama vähän palannut. Oho. Ainakin siltä tuntuu ja kädet punottaa. Mulla oli kyllä aurinkorasvaa 50, mitä mä sitten laitoin jo useamman kerrankin. Mut onko sitten kaupan halvin ollut jotain maitorahkaa? Vai mikä siinä on? Mut. Ja huomaa sama vähän sellainen just aurinko on vienyt voimat. Tietysti siellä ylhäällä on lähempään aurinkoon. Se kai vaikuttaa jonkun verran. Nyt skootterille ja sitten kämpille välisuihku ja päivän toinen osio. Se on melkein yhtä hyvä ollut. Tai yhtä miten mä sen sanon? Minä olen ottanut sitä melkein yhtä paljon kuin tätä vuoristoreissua. Nimittäin lähden ravintolaan ja laitan pöydän täyteen just sitä safkaa mitä haluan. Ja sen jälkeen haen popcornia tai sipsiä sellaiselta katukojulta. Ja leivonnaisia erilaisissa kahviloissa on ollut ihan älyttömän houkuttelevan näköisiä, mitä minä olen kuollannut muutaman päivän. Mä säytän oikein kunnolla ja menen kämpillä kattoo elokuvaa ja ottaa easy. Nyt on ainakin mitä syö.
perkeleen hyvältä näyttää. Tuli ahnehdittua, myönnän sen. Nyt on vaan todella paha olla ja meni miinuksen puolelle. Viimeiset suupalat, niin se oli enemmän tuskaa kuin nautintaa. Ehkä sitten joku päivä oppi. Jälkkäriä pitäisi silti vielä saada. En tiedä, miten se oikeasti toimii näin. Tämä tilanne on aika sietämätön. Ja tää tämän kuumavesipullo, että minä pystyn nukkumaan tossa sängyssä. Minä en tullut Intiaan asti palelemaan. Huomenna vielä lähden iltabussilla takaisin etelään päin.